No niin, hei ystäväiset, tervetuloa taas pitkästä aikaa seuraamaan Silent Uhrautuu. Mulla ei ole nyt Silent Uhrautuu mukia tässä, koska sitä ei tarvitse. Niin, koska meillä on tänään juomisen sijasta vähän naposteltavaa. Kyllä meillä juomistakin on ja tulette tässä tulevissa jaksoissa huomaamaan, mutta nyt keskitymme napostelemiseen. Napostelun kohteisiin, naposteltaviin. Kuitenkin ihan sama. Niin tosiaankin olen toennut tuosta animekonista ja sieltä tuli kaikenlaista ostettua ja ostinpa sitten myös näitä legendaarisia pokeja oikein kassikaupalla, mutta niin, sitten tuli kaksi tällaista vastaan, jotka oli vähän ainakin meikälle erikoisia, tuntemattomia, en ole koskaan maistanut, joten pidemmittä puheitta. Tänään uhraudumme Poki Blueberrylle ja Poki Litchille. Kummalle ensin? Mun mielestä, koska Konis Marvetti kutsui Violetiksi pojaksi, niin voisi ottaa Blueberryn ensin, sitten tämän Litchin, koska Litchi on vähän sellainen, että on se vähän erikoisen, kun mustikos löytyy Suomestakin, mutta Litchi ei. No löytyykö? En mä tiedä. Voi löytyä. Siis niinku mä tarvitaan nyt ihan luonnosta, et ei niinku saatte että joo kyllä kaupas löytyy nyt se. No niin löytyykin. Noni. Oh yeah. Pitäisikö mun lukea nää ainesosat? Mutta kaikki tykkää täällä kun mä luen nää ainesosat. Poki mustikka. Oi. Vehnäjauho, palmuöljy. Sokeri, laktoosi, täysmaito, mustikka ja ohetta, kuivattu mustikka, kovetettu kasvisrasva, tiivistetty maito. Mitä sä tiivistät maitoa? Siis tislaaksä sitä? Vai pistääksä jokin puristimme? Nyt on tiivistä. Tätä tiimmäksi ei enää mene. Tätä 4-asteista maitoa, sit sä oot pommi. Suola, voi hiiva. Vähän hiiva, anteeksi. Tässä on aromi. Lestiini, soija. Kalium. Valmistettu tehtaassa, jossa käsitellään kananmunaa. Vital information. No, jos sä oot allerginen kananmunaa, niin sit kai se on oleellista. Noni. Kuinka pahasti nää on sulannut yhteen? Ei aika kauhean pahasti. No. Sitten. Oi! Niitä oikein. Tää on yllättävää, mut niinku, et olis koskaan arvanneet, mut täytyyks se mustikalle? Miltä nää sit näyttää? Onks nää yhtä... Nää on varmaan yhtä hienon näköisiä kuin tässä kannes. Oi. Se on violetti. Ei, mä en rupee tunkea tätä niin ääni. Rupeenko? No ei. Vitsi. Ei mä muutakaan osaa. Ei ole tullut vähän... Tää on myöhän räkkää, mutta no, mä otan toisen ihan, koska mä en halua antaa itsestäni tyhmää kuvaa tässä. Paitsi mä oon varmaan antanut, mutta siitä huolimatta otetaan uusi. Uusi poki. Noniin. No, tää on ihan hyvää. Siis se on vaan kato, kun mä en tykännyt kauheasti, tai siis mä tykkäsin. Mä tykkään muutenkin niinku kaikista pokeista, mutta mansikkapoki ei ollut mikään mun lemppareista, niin mä ajattelin, että onko tää jotain parempi, ja tämä on parempi. Paitsi tässä on vaan se, että maistuu niinku Jyväshyvän noilta
Eikö ne sellaisia mustikkakeksejä, siis sellaisia kaurakeksejä, jossa on mustikoita? Niin, tää on ihan täsmälleen sama makuista, että jos te olette vähän halvemmalla, niin ostakaa niitä. Vai se onko ne halvempia? Kai. Ainakin menee nopeammin. Oikein tosi hyvä. Tuo on mieleen, että Poki-mainokset, ne on aika kiinnostavia, ylipäätänsä japanilaiset mainokset. Niissä on niin paljon järkeä, että mä en sit niinku... Tai ne on niin älyttömiä, että niinku, et ne tuntuu niin fiksuilta. Kyllä, yritetäänpä tässä toinen. Kun suklaapokit on parempia, vähän niinku, niin, karkkioloiset, jos ei oo terveellisiä vihanneksia ja marjoja ja kaikkea tollasta, niin kyllä ne on parempia aina. Tää oli hyvä. Ei maistu salamilta, mut ei se kuulukaan, joten 5/5. Et ihan ok, et ihan menettelee. Sit seuraavaksi tää litsi. Tää vois itseasiassa kertoa tää sen hauskan tarinan, niin kun mä aina kerron asioista, niin... Tsububu. Tsubu. Tulee vaan mieleen niinku tsubu, tulee mieleen bu-bu-bu-bu, elikkä... Elis. kun mä oon nuoren matkustanut aika paljon, mut mä en oo tässä viimeiseen 4 vuoteen käynyt ulkomaillakin ollenkaan. Koska raha. niin. Mä oon käynyt Thaimaassa 3 kertaa. Ja siellä mä oon syönyt litsei. Et pitää katsoa, että maistuuko nää yhtään samoilta. Oh yeah. Oh yeah. Noni. Mä oon muuten pakattu tätä aika jäätävästi. No ei sentään yhtä jäätävästi, kun tyyli vaikka jotkut mäkkäriateriat, siis herran jumala. Sitten joka niinku tyyli salaatilehtikin laitettu johonkin elmukelmuun ja juustoviipalessia ja niinku kaikki ainesosat erikseen pakettia. Sitten se hampari, joka on niinku kaikki ainesosat laittu sen pakettiin, niin sitten laitettu senkin ympärille joku vitun paketti. Ja sitten senkin ympärille joku toinen paketti. Sitten niihin kaikki aine, niinku ateriaa osiin laitettu paketit niinku erikseen. Ja sitten vielä sen ympäri laitettu paketti. Et joo, ei ihme, että sademetsiin menee, saatana. Saatana auki. Mä en jää tätä auki. No, mä oon vähän... Kun näytelmäprojekti loppui tossa eilen, niin mä oon ollut vähän tällainen tunnevammainen. Mä en oo tiennyt, miten ollaan. Ja... Oikeasti tietäisi, että se itkun määrää, joka tuli. Siis... Se on jotain uskomaton, sit, kun näytelmäprojekti loppuu. Et mäkin niinku odotin siinä, että mä olin saatti lähdössä autolle ja saatti niinku, en tuntenut mitään. Sitten mä katsoin sitä tyhjää lavaa sieltä katsomosta ja ajattelin, että ei sitten enää. Mä rupesin jotain ajattelemaan. Sitten jotakin niinku kyyneleen vaan virtas niinku nenän vartta pitkin ja sieraimista sisään ja sitten suuhun ja melkein meillä on siltä kukkorkki siihen ja poispäin. Et se oli oikeesti jotain uskomatonta. Hyvä fiilis sit kumminkin jäi. Sit mä menen siellä kolareen pari, kun niinku mä vaan itkin siellä nauroin samaan aikaan. Kyllä tosi mies voi tunnustaa, että hän itkee ilosta. Noin tuoksuu vähän jännemmiltä. Ne sulla onkin vähän enemmän mömmöä tässä päällä. No, pidemmittä puheitta. No, hyvä. Tämä maistuu kyllä limeältä eikä litseltä, mutta silti. Voi hitsi, unohdinko mä lukee teillä ainesosat? Tämä on muuten täsmälleen sama paska, paitsi tässä on kuivattu
kuivattu litsihedelmä ja litsimehu. Hei, tästä jo tiivistetty maitoa. Jee. Yeah. Noni. No hyvin. No, olen positiivisesti yllättynyt. Ihan ok, että menee 5/5. Ei tarvittu roiskeläppääkään käyttää, mutta mä taisin syödä sen silti, koska se on hyvää. Noniin. Näihin kuvia, näihin tunnelmiin. Jos keksitte jotain, miten mä olisin uhrautunut vähän erikoista, niin pistäkää vaan kommenttia tonne, tai sitten laittakaa yksäriin niinku tänne. Joo. Noniin, näihin kuvia, näihin tunnelmiin. Some more. Okay, just my little bit.